siellä matit. Ei. Kato, ei ole vielä kun mennään. Menee se tuolla. Mut se ei sieltä nostanut. Kyllä se nyt kato ottaa videoa. No nyt se nousi hitaasti. Kato siitä. Niin, nyt kyllä se niinku 25 wattia. Paina. Mulla on vaan niinku haukotellaan kahtella. Joo, sitä on koko vähän just toinen. Vanhasti joku me jouduttiin koko ajan arvioimaan sitä. Niin, että minkä mä syötin wattin aina määrää sä manuaalisesti. laitat. Ihan mä katsoin sykkeet, mä katsoin RPM. Mä manuaalisesti syötin. Niin, mä teen kaikkien kanssa aina. Joo, siihen tarvittiin paljon enemmän. Paina perä. Ja sitten sun täytyy osata arvioida se, paljonko sä laitat niitä watteja. Tää on tavallaan tässä ei tarvitse ottaa mitään, mutta kattoo tota. Nyt ei vaan pistä katsomaan. Tää on suoraan sähköinen. Miltä nyt tuntuu? Ainakin vanhassa hyvittää, mutta tässä se ei näytä oikein hyvältä.